ました。Vähän jännittää. Thank you.
Thank you.
Helenan tiimi johtaa 2-0. Merkkaustyöstä sitten päivän päätti, kun on hurjaa. Thank you.
Vahva. Bravo. Mikä se sade on? Se tämä, se tämä kamera. Molemmat on päällä. Thank you.
kyllä. Kiviä on hyviä ja kiviä on huonoja. Kyllä. Loistavaa. Aivan.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
väliin ja väliin. Epä. Joo, ja tässä on muuta kuin tällä.
Kentällä. Kyllä, hienoa, todella hyvä. Joo.
ei tarvii välittää mitään. Nyt tänne päin tuli. Ilmaa alle vaan. Hyvä tulee. Ei se todennut. Olen varmaan, että se on kuulostaa olemaan.